puoliukkeli Ruusu on mies, joka masentuu, jos hän ei pysty tekemään asioita heti saman tien. Meni ravintolaan niin nopeasti kuin pystyt, ettei tuoliukkeli joudu odottamaan. No siellä on tuoli siellä kaverina, se voi varmaan istua sen aikaa siellä. JM, juhlitään sinun voittoasi. Ai, sinutkin kutsuttiin. Ai, Sonja, terve. Kyllä mä nyt aina mielelläni Sonjan kanssa samaa pöytää istu. Ja mä haluaisin, että hän istuisi vähän niinku mun jakkaralle, jos tiedätte mitä mä tarkoitan. Siellä voi niinku tämä käsi vähän eksyä täällä toisella puolen pöytää. Täällä ihmettelee, jos ilmeeni rupeaa vääntelehtimään. Jos luulet, että olet vahvempi kuin minä, niin sitten sinä varmasti haluat otella. No siis mä hakkaan tommosia vitun ylimielisiä jonneja ja vittu syön niiden jäänteet aamiaisena ja sitten vittu sekoitan loput vittu aamukahviin. Miten mä voin hiipiä nielua? Sellaisia täällä. Huulet houkuttelevat uhri, kun se makoilee mudassa. Kun uhri pääsee liian lähelle, niin Stunfiski nappasee metallisilla evillään vihuihin kiinni. Onks tämä niinku nainen kylpylässä mutanaamio kasvoillaan? Täyteläiset huulet ja se houkuttelee sua sitten lähelle. Ja sitten kun sä oot silleen, no hyvää päivää kaunis neito, niin se on silleen, sä oot mun poikaystävä nyt, osta mulle kaikkea juttui. Niin ja minkäs takia muuten se Jamie oli muuten sitten sinkku? Ai niin, voi vittu, no. Uskomaton roskaa. Wow! Älä tule sieltä! Tää poliisisetä on nähnyt asioita. Why are we still here? High-tech earbuds, what? What? Why do you give me these things? Siis... Miten vanha-aikainen firma pitää olla? Että volyymiasetuksille täytyy erikseen unlockata esine. Tai siis mä en tiedä oikeastaan miten vanha-aikaista vai nykyaikaista, mitä vittua? Voisko niinkun yhtään olla typerämpää? Ja niin, seuraavana aamuna. Oh, siis se on se pieni toukka. Tän mä haluun ilman muuta. Please jää siihen. Yes! Seuraavaksi kohtaat Kabun. Painun matkoihin, saatana! Ai me tullaan samalta puolelta. Tää onkin kova juttu. Siellä oikein kaikki sponsorijutut vittu pyörii seinällä. No vittu tilalle vois vaan laittaa jotain. JM Merch Store. JM Twitter. Ostakaa mun paitoita ja mukeita. Itse asiassa. You know what? Oh, fuck. Kun Mauri saa kuulla. Mauri saa kuulla, että Alfredia kiusataan. Ei saa kiusata isänsä. Kivimieri. Pysy. Puff. No. No mä teen niin, että mä puffaan Alfredilla vaan vitusti defenseen ja hengittetään sillä ylimääräistä ilmoa. Pala kirkkana sentiskorats, nää anna giganttomaksi muuttaa muotoa ja kokoasi. Ihana, että toinen silmistä tullaan tommonen pieni liekki, kun se heittää sen. Aah, nyt mä oon liekeissä. Liekit palavat aina ylöspäin, mä aina nostaa ylemmäs, ymmärräthän. Sentiferno! Vapaamatoverraton, kiitää halki suoliston. Oksennustaa pidätellä, et voit enempää. Yrität savustaa Alfredin silmät, mutta vain Alfred näkee totuuden. Niin joka on vihollisen naama, ja mihin mennään tökkään. Mahtavat Pokemonit, mahtava kouluttaja. Ei ole edes ihme, että voitit. Siinä on kyllä semmonen kädenpuristus, että huhhuh. Nää, minun heittoni ovat mahtavimmat. Minun velini on paras mestari, mitä on nähty. Voitat minä. Kaikäläiset pöhettäjät JMistä ja mestarista ja bla bla bla, eikö sulla ole mitään omaa? Aika julmasti sanottu, että eikö sulla ole todellakaan mitään omaa? Voitais kysyä kai lähes 99% sisällöntuottajista. What? What you topi, Joni? Missä strong boy? Hei! Vai se on toksik? Kun mä keitän tätä samalla lailla kuin mä keitän omassa keittiössä, mulla rapatessa roiskuu kun minä oon keittiössä. What are you? An idiot sandwich. Hei! Oh! Siellä on Chandelure! Turkein nippu! Jeesus Kristus, Buddha, Allah, anna minulle voimaa napata tämä Chandelure. Jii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 
napatkaa minulle se kolme jumalatarta Zeldasta ja joulupukki ja hammaskeiju ja pääsiäispupu ja... Jää! Tää on mun suosikki Pokemoneja ikki, vaan mä niinku kärjessä. Niinku ainoa vaan mä tästä vielä, niinku ei, tää on Gengarin kanssa mun suosikki Pokemoneja, ellei jopa suosikki. Ai. Tää on vielä naaras, ai että! Ai saatana, tulee hyvää mieli. Alfred, te loitetaan. Mauri! Minä pidän sinusta huolta, kunnes kasvat isoksi. Mauri is evolving. Niin, tästä lähtien minä olen sinulle äiti ja isä. Dusknoir! Musta tuntuu, että mä häviän tälle, jos mä lähden haastaa. Very strong looking. I am scared right now. Miehet antavat aina periksi. Minä en anna koskaan periksi. Sillä hetkellä, kun painan, että juoksen vitun kovaa karkuun. Mä tykkään, kun Raihan, katsoa, kun Raihan häviää Leonille. Mä fantasioin heistä 5,5 vuotta. Toi on jotenkin niinku... Miten vitussa noin painava torni pysyy tuolla kauempana, niinku tolleen niinku ilman yläpuolella? Vittu, mua kuumottais asuu tommosessa se vitun hetki, kun tuo päättää murtua tuo vitun varsi tuosta, niin se on hei hei. Oli nörtti. Siinä on henkilö, josta on nähty niin paljon sellaista fanarttia, jota en haluaisi nähdä, mutta koska minä seuraan ihmisiä, jotka ovat muuten hyviä artisteja, niin ne tykkäävät sitten ihmisistä, jotka tuhertaa sellaista hyvin jatkuvaa homopornosippausta joka vitun asiaan. Kiitoksia, että annoit minun pompotella sinusta ideoita. No siis sä voit pompotella jotain muutakin minusta, jos you catch my drift, you know. That's a pin. Sulla on teoria, sinä ja minä makuuhuoneessa, sinä ja minä lisääntymässä. Odotan sinulta applinia, jonka nappasit itse. Mitä? Meinaatko? Nähdään myöhemmin. Se ainakin tietää, että merten toisella puolella odottaa herkkua. Vähän omenapiirakkaa.